meillä on suuri ilo ja kunnia saada toimia Christopherin kanssa näiden bileiden seremoniamestareina. Ja meidän bileet lähtee käyntiin alle 4 minuutin kuluttua ja muistakaa, että tämähän tulee myös TV:stä, Neloselta ja Ruudusta, joten olkaa mukana bailaamassa, hymyilemässä. Luodaan valtakunnan suurin FOMO, että kaikkia TV-katsoja harmittaa, että ne ei ollut täällä tänään. Ja tässä välissä on oikein hyvä kerrata muutama tärkeä käytännön asia ja ensimmäinen niistä liittyy ilotulitteisiin. Eli tällä koko tapahtuma-alueella on voimassa ilotulitekielto. WC:t löytyy heti täältä lavan oikealta puolelta sekä Makasiinipuistosta ja Kiasman edestä. Poistuminen sitten kun bileet päättyy tapahtuu Elirin aukiolta, Mannerheimin tietä ja Töölönlahden suunnilta. Ja täällä tapahtuma-alueella noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita, eli jokainen on tervetullut omana itsenään. Tapahtuma-alueella on voimassa myös häirintä- ja syrjintäkielto, eli joka ikinen muistetaan olla tänään erittäin mukavia toinen toisillemme, ja näin mahdollistetaan kaikille myös Mataliin, veli maa kaatunut, tutustunut, sydän 24 karatiin, 247. Jaya ili udah berasa. Itu Jos ei oo minä, veli, kuka sitten?